No niin, täällä olisi mun tahko, semmonen, minkä mä suunnittelin joskus 60-luvun loppupuolella, kun meillä kovasti tahkottiin sitten ja mä jouduin aina veivoon tahkoon ja mä sitten kyllästyin siihen veivoamiseen ja mä sain sitten tuo naapurista tunturimopun, mikä oli romuna, niin mä otin siitä ton moottorin ja katkasin kiertokankeen siitä ja hitsasin sen lopun, mitä siitä jäi jäljelle, kun rälläkällä verin sen poikki ihan niin tyyniin kuin sai, mutta hitsasin sitten sen klipun vielä, mikä jäi, ettei se siihen sitten klapsuta. Ja tuo tasavirtalaturista niin pisti magneeton tilalle ton siivan ja sitten ratas, siinä on ihan normaali tunturiratas, mikä siinä vetorattaana oli, ja ketjukki on mukosta. Ja sitten tuo on vissiin tunturin takarataskin taitoa olla. Sitä mä en muista, mitä varten tuo toinen ratas on tämä. Siitä mulla ei ole enää muistikuvaa, kunhan siitä nyt aikoo sitten jo 70-luvulta saakka, kun 60-luvun lopulla mä tämän rakentelin. Ja sitten tuo vesikaukalona tuolla on niin Mossen öljypohja. Ja tuota noin, niin moottorina on sitten pyykkikoneen, pulsaattori, pyykkikoneen moottori. Ja alkuperäisesti tässä oli semmoinen moottori, että se oli tuossa, tässä näin. Ja sekin oli pyykkikoneen moottori. Ja se oli sitten semmoinen moottori, että siinä pysyi akseli paikallaan. Akselin lukitukset tuli tonne reikiin. Että akseli pysyi paikallaan ja kuore pyöri. Ja tuota noin, niin muuten siinä on sitten vaan käytetty tuommoista kulmarautoa tuossa runkossa. Ja tuo ihan toimiva peli vielä tänä päivänäkin, että kun vaan pistää vettä ruuheen ja nostaa ruuhen vaan lukittee tuonne yläasentoon. Sielläkin on täällä tämmöinen rauta, niin se lukitaan sillä sitten. Se on tuossa ala-asennossa, että se ei ota veteen kiinni tuo tahko silloin, kun ei sitä käytetä. Nythän se on tyhjä tuo, ei tätä ole käytetty vuosikausia, mutta uskoisin, että se toimii vielä. Katsotaan, kuin käy. Kyllä se pelaa. Heittoon. Täällä on näkyy kiinni. Heittoo niin paljon tuossa nyt tuossa kivessä, että siinä on heittoo nyt tuossa kivessä, kun tuo kiilat on, siinä oli puukiiloja ja ne on varissu sieltä, ei se ole enää kuin tuommoiset rautakiilat, mitkä siinä on, niin tuo, mutta kun siihen pistää puukiilat ja ottaa siitä tuon heiton pois, niin tässä on sitten tuo akselina, tai laakerina, niin on niin tuo siitä Mossesta, mistä öljypohjakin on, niin on nuo kiertokankempeet. Nyt se oli saman paksuisia ton akselin kanssa, niin mä pistin siitä ja siinä on sitten nuo rasvareijät. Nyt se on tukos, mutta meinaa sinne se on sitten rasvaa pistetty, että
ei kulu. Ja sitten tässä on tunturivaihdelaatikko, niin siinä on kaksi vaihdetta, ykkönen ja kakkonen, niin nyt se oli ykkösellä ja sitten jos urakalla tehdään, niin sitten tahkotaan kakkosella, että no kakkosella se menee sen verran lujoa ympäri, että se tahtoo vähän heittää vettä sitten jo tuo tahkonkivi, mutta ihan tuo ykkösellä pyörii ihan hyvin. Sillain, että tuo ei vesi lennä sitten ja tuota noin, niin tulee juuri sitten niin hyvä tahkoamisnopeus. Tässä on se alkuperäinen moottori, mikä siinä oli tossa koneessa. Niin tässä pyörii tuo akseli pysyy paikallaan. Johdot menee tuosta akselinpeestä tuonne sisälle ja tuo kuore pyörii. Ja tässä oli sitten tuo sillain, että tähän liimattiin tähän päälle mirkelikankas. Niin sitten tälläkin sai vielä hiottua kirveitä ja puukkoja ja mitä nyt sitten milloinkin tehtiin. Tämä kuuluu kans tuohon sitten tuo konkka, niin tuohon, niin tuo, tuosta meni konkka rikki. Eli tämä ei ole toimi, no sitten kun konkan laittoon, niin pelittää kyllä. Että tämmönen esitelmä nyt tämmöisestä ensimmäisestä rakennelmasta, niin minkä mä oon eläissäni tehnyt. Että mä rakensin tämän ihan omasta päästäni niin sanotusti ja jäi sitä päätä sitten vielä hiukan jäljellä. Että siitä on sitten vielä jotain muutakin rakennettu. Että ei nyt tällä kertaa sitten tämän kummempaa.